Me ollaan nyt päästy tänne Riihimäen vankilaan tapaan Jounia. No, hei. Kiitos. Sä oot ollut täällä nyt aika kauan. Kuinka kauan sä oot ollut tässä, Jounia? 2 vuotta. Se on tosi pitkä. On sun vielä kuinka kauan? Puoli vuotta on vielä jäljellä. Se on tosi paljon. Tosi monta kuukautta ja viikkoa ja päivää ja tuntia. Sä et saa koskaan juosta tuolla vapaana. No, meillä on tuossa toi piha, missä me voidaan... Siellä on muurit. Sä et voi vaikka mennä R-kioskille. Eipä sitä oikeastaan tuu kaivattua mitään. Sä oot niin kuin sulla ei ole ketään. Sä oot täysin eristyksissä kaikista. No, meillä nämä muut vangit tässä, jotka Sulla ei ole niin kuin mitään. Niin mietitkö sä sitä paljon? Mitä? Ajatuksia niin kuin... Mistä? Että sä... Mitä? Kun sä tiedät, että... Paljon vankiloissa jengi... Mitä? Niin onko sä koskaan miettinyt, että jos sä... Niin millä sä... Pillerit olis hyvät, mutta millä niitä nyt sitten tänne vankilaan sais? Näin voi edes kuvitella, miltä se tuntuisi. Se olisi niin hirveetä, me yrittäisi todistaa se, eikä vaan minä ja Tuukka, vaan ihan siis... Tuukka, zoomaa nyt. Niin siis Twitter räjähtäisi. #kuolemasellissä. #elämäsellissä. Mikähän siinä on hyvä? #Arman ja Jounin kuolema. Minkä hashtagin sä haluisit sille? Mä en tiedä, kun mä en ole Twitterissä, niin mä en tiedä. #Arman teki sen taas. 7 venlaa tulossa. Mun pitää lähteä Okei. Mä oon valmis todistaa sen. Jengi vittu elää täällä näin ja tolla tavalla. Kato, kuvaa sitä. Kato. Minä halusin vaan pois kuvista, kun musta tuli aika ahdistava tämä tilanne. Suomessa on kymmeniä tuhansia vankeja, jotka joutuu olemaan koko ajan tällaisessa asennossa. Vanginvartijat hakkaa niitä. Ei me koeta minkäänlaista väkivaltaa tällä. Mä oon ollut täällä vain 10 minuuttia, kun mä itkettää jo valmiiksi, kun tuo on niin hirveetä. Lyö mua vaan. Lyö mua niin kuin ne vanginvartijat lyö sua, niin mä saan tuntea sen. En minä halua katsoa, kun Ei mä ymmärrä sen, mä lyön itse itseäni.